pronssimitalisti. Ja takaisin sitten naisten sarjaan. 67,5 kiloa on painoluokka. Ja tässä on ensimmäisenä esittelyvuorossa Antonietta Orsini, Italia. Kolmas kyykky, 220 kiloa. Puhdas sarja tähän mennessä. 200-210 mennyt. Ja tässäkin on kyseessä nyt taas veteraanien maailman ennätys. Jalka kyykyssä ja sitkeästi Orsini nostaa nämä painot hyväksytysti. Hän on toinen esimerkki siitä, että yli 40-vuotiaana voi olla todellakin Euroopan huipulla voimanostossa. Ja edelleen mennään kuitenkin sitä tahtia, että vaikka painoluokissa on menty ylöspäin, niin tahti on kuitenkin se, että enemmän kuin 3 kertaa oma kehon paino on hartioilla ja tällä tyylillä ne menevät hienosti ylös. Antonietta Orsini, Italia.